Kahvi. Yksi maailman rakastetuimmista juomista. Kahvia viljellään ja tuotetaan vuosittain yli 10 miljoonaa tonnia 12,5 miljoonalla tilalla. 80% tiloista on hyvin pieniä, alle 2 hehtaarin kokoisia. Osa pienviljelijöistä kuuluu paikalliseen kahviosuuskuntaan. Loput ovat suurtilallisia, jotka kasvattavat kahvia suuressa mittakaavassa. Noin 30% maailman viljelijöistä, pääasiassa suurtilalliset ja osa järjestäytyneistä pienviljelijöistä, omaa resurssit sertifiointiin. Lopuilla viljelijöistä, pääasiassa pienviljelijöillä, ei ole taloudellisia resursseja eikä osaamista sertifiointiin. Siksi olemme sitoutuneet menemään sertifiointia pidemmälle. Haluamme saada mukaan kaikki viljelijät, jotta yhdessä heidän kanssaan saavuttaisimme tavoitteen 100% vastuullisesta kahvista. Tällä hetkellä on olemassa useita ulkoisia, luotettavia ja arvostettuja organisaatioita, jotka voivat verifioida ja sertifioida vastuullisesti tuotetun kahvin. Osa näistä organisaatioista on voittoa tavoittelemattomia. Kaikki noudattavat tarkasti samaa Global Coffee Platformia sekä Coffee Sustainability Reference Codea. Olemme valinneet kumppaniksemme voittoa tavoittelemattoman Enveritas-verifiointiyrityksen, joka varmentaa ja todentaa sitoumuksemme kohti 100% vastuullisesti hankittua kahvia. Perustuen Global Coffee Platformin standardeihin olemme sitoutuneet antamaan viljelijöille oikeat työkalut ja tietoa pitkäjänteiseen kahvinviljelyyn ja sen kehittämiseen. Perustuen Enveritasin arviointeihin tunnistamme tarpeet ja mahdollisuudet toiminnan kehittämiseksi. 63 Common Grounds-projektimme kautta, jotka toimivat 23 maassa, investoimme ja perustamme monivuotisia viljelyohjelmia. Näiden ohjelmien kesto on keskimäärin 3–10 vuotta. Teemme yhteistyötä viljelijöiden, osuuskuntien, tavarantoimittajien, kansalaisjärjestöjen ja hallitusten kanssa parantaaksemme käytäntöjä ja kehittääksemme keskeisiä toimintoja. Olemme tavoittaneet Common Grounds-ohjelmamme perustamisesta alkaen jo 700 900 viljelijää 23 eri maassa. Olemme sitoutuneet menemään sertifiointeja pidemmälle ja maailman suurimpana puhtaasti kahvialan yrityksenä johdamme tätä positiivista muutosta. Tällä hetkellä kaikki Euroopassa tarjoamamme kahvi on vastuullisesti hankittua ja vuoteen 2025 mennessä tämä koskee kaikkia JDE Peetsin tarjoamia kahveja maailmanlaajuisesti. Nauttimalla vastuullisesti hankittua kahviamme autat luomaan paremman tulevaisuuden.